yrittänyt kehittää laukausta. Siinä mulla on oikeasti hemmetin löysä vettä aina. Mutta jos tässä mä olisin ollut ampunut vielä kovaa, niin tässä tuli paljon enemmän. Se tarkkuus on ollut se mun juttu ja se, että mä olen osannut oikeassa aikaa laittaa se oikeassa paikkaan. Niin se on. Mut olisi voinut olla parempikin vettä ja Valtteri sulki aika mutsiksi. Se on yksi juttu, mitä varmasti pystyy kehittämään.